Lapsi, joka liikuttaa päätään kuin kameratelineellä, kuvaa pihapiirin jokapäiväistä elämää kallioltaan metsän varjosta. Oman outouden vangitsemina lapsen silmät ovat sarjamurhaajan rikospaikkoja, vailla pahaa tahtoa, vailla ruumiita, jälkiä, todistuskappaleita. Mielikuvitus on tällä puolella metsän epäinhimillisessä huminassa, josta lapsi kameratelinään kurottautuu kuin suunnaton rukoilija sirkka pihapiirin ylle. Näitä rakkaita ihmisiä, vanhempia, sisaruksia, tätejä, serkuksia voi puhutella. Heidät voi syödä, koska he ovat turva mielikuvitukselle, suoja lapsen mielikuvituksen ja valtion väkivallan monopolin välissä. Tässä välitilassa lapsille kasvaa täysin kuvitteellinen, täysin todellinen ulkoinen tukiranka. Lapsi tärisee outoutumisen kiihkossa. Lapsi elää magian maailmassa, lausumme tämän maailman mimeesikseksi, heterotopiaksi, toispaikkaisuudeksi. Magialle on ominaista, että se hahmottaa maailmankaikkeuden kokonaisuutena, jonka osia yhdistää toisiinsa salainen myötäkokemisen virta. Kokonaisuus on elävä, ja sen jokainen osa on elävässä vuorovaikutuksessa tuon kokonaisuuden kanssa. Tiedämme, että olemisemme on aina janoa olla toinen, ja että olemme oma itsemme vain mikäli kykenemme olemaan joku toinen. Kapitalismi vaatii pääomasuhteiden synnyttämiseksi magian, karnevaalin, naisten solidaarisuusverkostojen, populaarin kulttuurin väkivaltaista tuhoamista elementaariseksi ihmismateriaksi, josta työstetään ihmiskoneita. Kulttuurisena sotana alkuperäisen kasautumisen, pääoman kasautumisen väkivalta kohdistuu aina solidaarisuusverkostoihin. Näiden hajoittamisella synnytetään verkostoista hajonnutta ihmismateriaalia, josta työstetään ja tuotetaan yksilöitä, subjekteja, heteronormatiivisia sukupuolitettuja subjekteja. Olioita, jotka noudattavat omaa kategoriaansa, olioita, jotka on irrotettu maagisen ja mimeesiksen maailmasta, kyvystä kuvitella ja rakentaa heterotopioita, olioita, jotka eivät koskaan, ainakaan rankaisematta, yritä esittää jotain, mitä eivät ole. Tämä ei ole mikään itseriittoinen tai seikkailun haluinen retki, vaan vakava yritys käydä orjuutta vastaan ainoalla mahdollisella keinolla, kieltämällä erityisasema ja valta siltä, mikä on, ja siltä, miten on. Himoni panevat minut käyttämään tummia värejä, tai jos käytän kirkkaita, on vaikutelma kuin punaista verta vaaleanpunaisilla reisillä. Minä huohotan tuskasta, himosta, väsymyksestä, kaipauksesta, kiihkosta ja sairaudesta.
Haluan maalata, maalata, kunnes olen purkanut elämäni viimeisessä siveltimen vedossa, tai kun käteni ja koko ruumiini ovat jäykistyneet, niin etten voi enää tarttua siveltimeen. Miksi Palsalle yksinäisyys ja masturbaatio tulivat keskeiseksi henkilökohtaiseksi ongelmaksi, ahtaumaksi, psykokammioksi? Kenties koska Kittilässä Palsa koki yhteiskunnallisen välityksen epäsuhteisuuden ja vääristymän. Tämä oli rujo syrjäkylä, jossa toisin kuin suurkaupungissa, kapitalistisen subjektin artikuloimaton, kapitalistisen kokemuksen performatiivinen epäonnistuma tuli aistideprivaation figuurina esille kokemuskentän taustastaan. Kaikki ihmissuhteet tulivat iholle, kaikki seksuaaliset halut tulivat kirjaimellisiksi. Takapihalle jännitetty pyykkinaru ja sille kuivumaan ripustetut naisen alusvaatteet. Täällä seksuaalisuus sai helposti muodon, joka tuntui perverssiltä, pakkomielteiseltä, epäsosiaaliselta. On paikkoja, joissa jokapäiväisen yhteisen sosiaalisen mimeesiksen, tilanteellisen kokemisen ja kaltaistumisen verkosto on ohut. Maailma on harva kuin jänkä, lihan sisäinen kudos ja syke tiheä Kittilän bohemiassa, tenttupiirissä, pimeän pullon ja pimeän seksin laita-alueella. Palsan figuurit ovat väkivallan toiseuden, historian, kuoleman vuoto, psyykkisen sisäisyyden koskemattomuuteen. Teosavaruus on kuoleman avaruus, jossa on luontevaa tehdä kuoleman päätöksiä.
Heinrich von Kleist eli osana Preussin sotilasaatelistoa Napoleonin valloituksien aikana. Kleist oli kirjailija, joka piti teoksellista uraansa epäonnistumisena. Hän oli änkyttäjä lukiessaan kirjallisissa salongeissa tekstejään. Äkkiväärä moralisti, joka sovelsi geometrista militaristista koodia jokapäiväiseen tunneelämään. Kleistin tuhoaa tekijän oikeudellinen arvokkuuden ja kunnian, itse oikeudellisen omistuksellisuuden ja yksilöllisyyden subjektiivinen rakenne. Kleist näkee moraalin, oikeuden, kunnian teoksellisina omistuksina, jotka kuuluvat tekijälleen tai haltijalleen. Näiden oikeuksien rikkominen liittyy voimakkaaseen kohtuuttomaan väkivaltaiseen kykyyn loukkaantua. Henkilöstä tulee teoksellisen elämän marionetti. Marionetti on julkisen tunnustuksen ja arvostelman armoilla ulkona siellä, haavoittuvaisena mahdollisuutena tulla kritiikin tekeleeksi, pahoinpidellyksi, tekstuaaliseksi ruumiskappaleeksi. Henkilön ja teoksen välillä ei ole kaltaisuutta, vaan absoluuttinen yhteensattuvuus. Teoksen eheyden vahingoittuessa henkilön eheys vahingoittuu yhtäläisesti. Koska Kleist määritteli oman tekijän oikeutensa absoluuttiseksi maailmaksi, koki hän omien teostensa kritiikin oman koskemattomuutensa loukkauksena. Kaiken pahan puheen, supinan, salonkikuiskuttelun kohteena hän koki Preussin eliitin olevan salaliitossa itseään vastaan. Kleist halusi pois Preussin hovi- ja salonkipiireistä ja löysi Henrietta Vogelista vapautuksensa. Vogel oli varakkaan preussilaisen hovimiehen vaimo, joka oli virtuoosinen salonkien seurustelija, esiintyjä, tanssija, muusikko. Mutta hän kärsi myös parantumattomasta kohtusyövästä ja hänen abortiivisesta hedelmättömästä kohdustaan tuli Kleistin kuoleman päätöksen näyttämö. Kleist ja Vogel tulivat syksyllä sesongin jälkeen jo tyhjään majataloon, tilasivat rommia huoneeseensa ja kirjoittivat testamentteja. Humaltuivat, juttelivat, pitivät hauskaa. Tulivat alas aamulla, kävelivät polkua alas rannalle, tarjoilija kantoi tuolit, kahvia, rommia, aamupalaa. Tarjoilija palasi ylös majatalolle, kuuli laukaukset. Sommitelma, yhteinen hetki muutaman dramaattispersonaain kanssa, luo monikollisen yksikön, jonka elinvoima ja erityisyys on yhtä sen kuolinvoiman ja katoamisen intensiteetin kanssa. Osallisuus tässä yhteisössä, viimeisissä valvojaisissa ja juomingeissa tyhjässä majatalossa, viimeisellä aamiaisella Vansseen järven rannalla, luo heterotopian, joka asettuu koko sotilaallisen uran, kirjallisen elämän tehtävän ja teoksellisen kunnianhimon sijalle. Tämä on viive, intervalli, nyt hetken täyteys, jolle kuolemanpäätös antaa mahdollisuuden. Liittoutuminen lapsottomuuden kanssa, liittoutuminen paljaaseen kaislikkoon, ei kukintoja, värejä. Rakkaus tai ihastuminen on tässä lapsettomuuden sitomaa. Ihastuminen yhteiseen kuolemaan, viimeisen hetken aistikenttään, katoamisen dramaturgiaan, majataloon olemattomuuden partaalla, järven rantaan.
eletty kuva, jonne lopullisuuden tai äärellisyyden tuuli pääsee sisään. Porvarillisessa elämässä lapsi kokoaa ja eheyttää kuvan tulevaisuudessa, määrittää kuvan tärkeimmäksi elementiksi elettävyyden ja elinvoimaisuuden. Nyt lapsi on poistettu kuvan elämästä. Kleist pakenee teoksellista maailmaa syntymättömyyden ja aseksuaalisuuden maailmaan, jossa kuoleminen on temppu. Kuoleman päätös siirtää kuolemisen teoksen melankolian ja itsemurhan logiikasta tempun logiikkaan. Kuoleman päätös liittyy toiseksi tulemisen kategorian ulkopuolella olemisen taitoihin ja tekniikoihin. Meetis, kairos, tilanteesta vaarinotto. Marionettikompleksista eräs versio on Ranskan vallankumouksen porvarillisten toimijoiden terrorin aikana kokema ruumiillinen vieraantuminen, joka suoraan vertautuu ruumiin pään vieraantumisena muusta ruumiista. Vasten tätä teoksellisen integriteetin loukkaamista giljotiinissa, porvaristo kehitti stoalaisen maailmankuvan sankarillisesta itsemurhasta, jossa ruumista ja sen omistusta, koskemattomuutta ja integriteettiä ei päästetä irtaantumaan ruumiskappaleiksi, historian ja vihollisten tekeleiksi. Sankarillisella itsemurhalla ruumis pelastetaan teloituskoneelta omistuksellisen tahdon kuoleman päätökselle, joka säilyttää ruumismielen ihanteellisen eheyden tulevan historiakirjoituksen figuurina ja sankarina. Stoalaiset miehiset porvarillisen vallankumouksen taistelijat olivat väärässä. Tästä puhuu Ofelia, joka teeskentelee olevansa Elektra rullatuolissa meren pohjalla valkeisiin kuolinliinoihin käärittynä. Tässä puhuu Elektra, sydämessään pimeys, kidutuksen auringon alla. Maailman pääkaupungeilla, uhrien nimissä. Työnnän ulos itsestäni kaiken siemenen, jonka olen itseeni ottanut. Muutan rintojeni maidon kuolettavaksi myrkyksi. Otan takaisin maailman, jonka olen synnyttänyt. Tukahdutan maailman, jonka olen synnyttänyt reisieni väliin. Hautaan sen häpeääni. Alas alistumisen onni, eläköön viha, halveksunta, kapina, kuolema.